Mitäs helvettiä täällä on tapahtunut? Mikä on nalleja tapettu? Vielä on tahvoja pruunun. Niin tämmösiä juttuja tehnyt. Tässä on tämä... Hiljaa! Tässä on nyt tämä gigantti. Hieno kotelo. Siitä jos haluaa joku multa ostaa, niin tästä saa 10. Puolue hinta. Tuossa on nyt tämmönen ilma-aakkokin. Siitä saisi 10, jos joku haluaa. Eihän se kun tämä osaa nyt vettää tämän pikaliimalla tuohon. Niin. Mahtavaa suoja. Siinähän on semmonen homma nyt tässä, kun... Että tämä saa nyt paikalle loppujen lopussa. Minähän ostin siihen yhden sen sovittimen. Ei. Sitten minä olin toista mennessä jo ostama. Minä soitin niitä LV-ili, että mikä vittu siinä on. Että onko niihin jotain adaptereita? No, on adaptereita. Ja tota... Sitten minä kuitenkin, ennen kuin minä lähdin tätä... Sitä palasta hakemaan tähän toista, niin minä rupesin tarkemmin tähän kahtomaan. Niin minä huomasin, että siinä on niinku tämmönen. Tämmönen helvetin palikka siinä päällä. Mikähän tämä on ollut? Miksi tämä on tuossa ollut? Onko tämä ollutkaan se joku sovitepala? Tai tuommoinen niin. Tämä kun nappas pois, niin sitten se kävi tuo letku suoraan siihen. Siinäpä on nyt antibiootteja. Antibiootteja. Siellä on porukka enempi ja vähempi kippenä. Ja tuota... Tulehusta on siellä ja tiellä. Kyllä sitä vähän liian aikaisin tuli sinne salille lähettyä, että pitäisi aina vaan malttaa, mutta kun ei perkele sitä malta, mutta nyt sitä on maltettava kun on. Se on tämä kipeänä olo semmoista, kun ei voi nussiakka kunnolla. Torstai päivä ja tosiaan joku perkele kuppa se vaan on mylleä kehossa, että tosin nyt on antibiootit jo purru. Ruvennut puremaan, niin kun, että nyt vasta niin kunnolla semmoinen räkää. Paksu räkää irtoo joka paikasta ja... näin pois päin. Jospa sitä nyt parantuu, sen pesis reineihin. Kyllä kutittaa reineihin niin perkeleesti. Tekis mieli lähteä, mutta ei vittu kehto. Saatana tulehtuu joku sydänlihaa, siellä oli plaakin, niin eipä naarata. Kysymys vastaus hommia, niin niitä ei nyt tarpeeksi ole kyllä tullut niitä. Sitten niitä uusia kysymyksiä siihen, että aika paljon samoja. Samoja, että kehtoo nyt samoja ruveta joka kerta käymään uudestaan. Ja niitähän löytyy sitten niitä entisiltä videolta aika paljon sitten kansa. Se kannattaa niitä entisiäkin katsella, niin sieltä löytyy aika paljon vastauksia vaikka mihin. Jonkun verran on tässä nyt tällä kännykällä kuvailu. Minä saatan olla, että minä tuon GoPro nyt myyn. Minä rupean hankkimaan video. Minä hommoin sen seuraavaisen videokamerän tämän. Noin tämä. Canon Legria Mini. Se on ihan hyvä kamera. Se tuota... Sillähän ne kuvaa sitä Ylen kioskiohjelmata, että... Totta kai siitäkin varmaan sitten, kun sillä kuvaa, niin joku sanoo, että ei. Ei, mutta se kannattaa nyt miettiä nää, että jos se telekkaritason kuvaa tekee, että se riittää telekkarohjelman kelepoon, niin kyllä se kelepoo silloin YouTubeenkin. Ja periaatteessa nyt YouTube, että kunhan sitä kuvaaja iäni kulukko, niin se on ihan sama, että millä vitulla tännekin YouTubeen kuvu, että minusta ei ole mitään merkitystä. Joten nyt on tota aika vaihtaa kalustoa, että on tuolla GoProlla tullut niin pitkä jo kuvaan tuo. Jotta uutta, että tota. Ja se on sitten se... Legria Mini, niin se on niin tosi pikkunen ja kätevän kokoinen kamera, että se on vähän niin kuin taskussa kulukko, että minä luulen, että siinä on sitten kääntyvät näytöt ja kaikki tämmöiset, niin
Sehän on siihen, siinä 300 pinta on se maksa. Tää katso, missä vaan sitä tässä nyt on tullut. Nyt tuli kyllä tämä puhelin ostettu, että ei varmaan heti raski. Raaskin, mutta jossain vaiheessa. Tähän minä olen koettanut tuota. Emänä Iponne kaavota. Iponne 5S, 64 giganen. Niin täytyy sanoa, niin on se vaikea kuule myyä. Hinta on uutena vittu pilvissä, mutta sitten kun ruppet myymään, niin ei vittu sitä veinnoa sua kaavassa. Siinä tippuu hinta yl puolella. Ihan niinku älytö on se hinnanpuotus. Vuoden vanha puhelin, niin hirveen hinnanpuotus. Ei niinku... Hyvä sitten, kun mä naaratti, niin minä huutonetissä, kato on sitä... Huutonetissäkin on se, niin naaratti, niin... Minä kun on siellä myynyt, onhan minä joskus siellä myynyt vaikka mitään, niin... Mullahan on positiivista palautetta suuri osa. Niin sitten on kolme negatiivista palautetta, tuli joskus tuossa kesän aikana, kun minä noita LP-levyjä tilasin. Ja sitten unohtuisin, että minä en muistanut niitä huutoja sitten ostoa. Enhän minä sinne rahoja, että mitään se laittanut, eikä ne mulle ei siis tullut ne levyt, mutta... En koko kaappoja sitten muistanut, niin tuota... Sillä sitten joku kysyy, että mistä nämä viimeaikaiset negatiiviset palautteet on tullut, niin... Minä sitten vastasin, että... Tuossa uuden emänän tapasin, niin tuota... Tuli yksinkertaisesti vaan nussittua niin paljon. Nussittua tuossa, että unohtui kaikki muu, että unohin sen perkeleen... Kaapattiin, niin vastas, että mitenkä se vastasi, että mitä minä just luin. Sinne meni kaupat. Näin se oli joten. Sinne meni kaupat. Siis täytyy olla aika pikkusielinen henkilö toisella piässä, jos rehellisen vastaksen suavi, että kun yksinkertaisesti olin niin pillutranssissa, että unohdin kaupat, niin vittu, mitenkä se nyt vittu liittyy siihen Iiponen myyntiin, koko paska. Saatana. Ja ihan niinku Iiponeista pitää rehellisesti sanoa, että mitä minä nyt itse on tuossa emännekin puhulitan räppilölle tuota, niin ei se minusta kyllä niin kummonen kapistus oo, että on se vähän joten niin yliarvostettu ja toisekseen niin ylihinnoiteltu tuote, että ei tuo minusta ole sen kummosempi puhelin kuin mikään muukka. Että tuota, hirveä on hinta ja ei siinä minusta mitään semmosia erikoisuuksia, että kyllä jos tuommoinen 800-900 jo uutena puhelin maksaa, niin siinähän pitäisi olla telekkari ja nappi, jolla saa orgasmin ja sun muuta. Että eihän tuossa, ei tuo on minusta nyt mikään sen kummoisempi kapisus kuin muukkaan. Että se on vaan niin helvetin hypetetty laate minusta. Ihan ylihypetetty. Että. On. Ei tupakkiakin pitäisi polttaa kuin kippe, mutta minkäs tiedät. Minkäs tiet? Mutta hei, mullehan tuli mieleen, niin... Mutta tuot. Mullehan on tulossa yksi sähkötupakka tuossa. Testiin tuossa, niin... Kahtapa sitten. Minkälainen merime tullut ja... Tosiaan, jos se GoProkin ottaa kiinnostaa, niin minä suotan sen... Suotan myyä, että... Siihen tullut hihna ja imukuppitelin, että sun muuta paskaa mukkaa sitten, että tuota, hinnasta vaan sovittaa, niin saattaa kaapat onnistua.